Miten tehdä kielen opiskelusta aktiivisempaa toimintaa? Tällä videolla mä puhun siitä, että miten opetella kieliä keinoälyn avulla ja tietenkin myös siitä, että miten opetella kieliä ihmisten kanssa. Mutta ensin mä ajattelin kertoa siitä, että miten pysyä paremmin hereillä silloin, kun lukee jotain vieraalla kielellä tai kuuntelee vaikka podcastia. Viime aikoina mä olen lukiessa alkanut kysymään tekstiltä myös kysymyksiä. Hiljattain mä kuuntelin podcastin ja luin sen transkription, joka kertoi Ukrainan talvesta ja miten he on selvinneet siitä, kun on ollut sähkökatkoja. Mä opiskelen siis ukrainan kieltä. Mä olen opiskellut sitä nyt parin kuukauden ajan. Oli mielenkiintoista lukea siitä, että hissit toimii tietenkin sähköllä. On vähän vaarallista käyttää valitettavasti hissiä tällä hetkellä Ukrainassa, koska se voi jäädä jumiin. Ja sitten kun mä luin tätä transkriptiota, niin mä kysyin siltä, että miksi ei kannata käyttää hissiä. Ja tämä oli tosi hyödyllistä, koska mä huomasin, että mä en osaa sanoa sanaa miksi ukrainan kielellä. Mä ymmärrän sen kyllä, mutta mä en osaa tuottaa sitä aktiivisesti. Ja niin kuin varmaan tiedät, kysymyssanat on sitä perussanastoa, kielen ydintä, mitä on tosi tärkeää osata, jos haluaa käydä keskusteluja ihmisten kanssa. Siksi mä olin onnellinen, kun mä opin tämän sanan. Kielissä on tietenkin muutakin ydinsanastoa. On tärkeää oppia sellaisia ilmauksia, kuten on tärkeää. Minun mielestäni mä olen varma, että esimerkiksi meidän pitää osata myös ajan ilmauksia. Esimerkiksi viime viikolla ja huomenna. Mä kerään näitä erityisen hyödyllisiä ilmauksia mun vihkoon erilliseen listaan. Se on mulla täällä toisella puolella vihkoa. Ja sitä listaa mä kertaan useammin kuin muita muistiinpanoja. Kun tekee muistiinpanoja, niin on tietenkin tärkeää keskittyä ainakin kahdesta syystä. Yksi, mä en halua, että niissä on virheitä. Mä en halua opetella virheellisiä asioita, vaikka ei se ole maailmanloppu, jos niin käy joskus. Toinen syy, miksi pitää keskittyä, on se, että mä haluan, että mun käsiala on ainakin kohtuullisen selkeää niin, että on mukavaa lukea myöhemmin niitä muistiinpanoja. Niinpä kun mä kirjoitan näitä muistiinpanoja, niin mulla on aina päällä pieni stressi, jotta mä en tekisi näitä virheitä, näitä kahta virhettä, mitkä mä äsken mainitsin. Ja se pitää mua hereillä. Puhuminen on tietenkin hyödyllistä, mutta pitää sanoa, että jos opiskelu on pelkkää puhumista, niin kielen omaksuminen kyllä hidastuu paljon tai saattaa jopa pysähtyä täysin käytännössä. Meidän pitää kuitenkin oppia aika paljon sanastoa ja sanontoja. Mä sanoisin, että kukaan ei voi syöttää meille lusikalla näitä kaikkia sanoja. Meidän pitää itse myös
tutkia asioita vieraan kielen kautta ja kerätä sanastoa, jotka liittyy meidän omaan elämään. Äidinkieliset puhujat ei välttämättä osaa itsekään kuvailla kovin hyvin esimerkiksi jonkun ihmisen ammattia, ammattisanastoa, niin kyllä meidän pitää opiskella myös itsenäisesti aika paljon, mä sanoisin. Ja silloin kun me jutellaan vieraalla kielellä, niin on tärkeää tehdä muistiinpanoja ainakin välillä. Mä olen itse harjoitellut puhumista viime aikoina jonkin verran keinoälyn avulla. Mä olen opiskellut italiaa Lingo Looper-nimisen appin kautta. Tässä appissa voi opiskella myös suomen kieltä. Yksi sen hyvistä puolista on se, että siinä on semmoisia piirrettyjä hahmoja. Sen ansiosta puhuminen tuntuu vähän luonnollisemmalta. Mun käsittääkseni useimmat keinoälyopettajat on kuitenkin tekstipohjaisia, tai niillä voi puhua ja niitä voi kuunnella, mutta mun mielestä on hauska nähdä jonkinlainen piirretty hahmo myös. Jos ei vastaa nopeasti kysymykseen Lingo Looperissa, niin se antaa myös tekstimuodossa ehdotuksia, mitä sä voisit sanoa, ja se on mun mielestä aika hyödyllinen ominaisuus, vaikka mä en itse käytäkään sitä yleensä. Mutta ehkä jos on aloittelija, niin se voi olla aika hyödyllinen juttu. Lingo Looper antaa myös korjauksia tekstimuodossa, joita voi lukea, jos painaa yhtä nappia. Mä uskon, että Lingo Looper ja muut samantyyppiset keinoälyopettajat voi olla siitä hyviä ainakin, että jos puhuminen jännittää tosi paljon, todennäköisesti jos juttelee keinoälyn kanssa, niin se ei jännitä yhtä paljon. Keinoäly on kärsivällinen, se ei koskaan tuomitse sua, tai vain kerran se on vastannut mulle, että no mikä ihmeen kysymys toi oli, mutta se oli ymmärrettävä reaktio, koska mä kysyin tältä hahmolta, että aiotko sä mennä naimisiin sun koiran kanssa? Ehkä Lingo Looper voi olla semmonen silta, joka vie sut kohti oikeita keskusteluita. Keinoälyopettajan kanssa sä voit tottua puhumiseen ja oppia puhetaidon perusteet. Niin kuin mä sanoin, oikean ihmisen kanssa puhuminen on tietenkin parempi vaihtoehto, koska keinoäly sanoo välillä myös outoja juttuja. Mä olen itse käyttänyt italki-sivustoa. Sieltä voi löytää ammattiopettajia ja halvempia tutoreita. Ja heidän kanssa voi ottaa videopuheluita. Siellä on paljon kilpailua, niin hinnat on suht matalia. italkissa näkyy kunkin opettajan kalenteri, niin voi nähdä, että milloin hän on vapaana. Ennen videopuhelua mä yleensä lähetän tekstin opettajalle ja me katsotaan se yhdessä oppitunnin aikana ja opettaja korjaa tekstin. Mä valitsen välillä myös aika haastavia aiheita, jotta mun kielitaito kehittyisi monipuolisesti. Jos mä en kirjoittaisi näitä tekstejä, niin luultavasti mä puhuisin vain mun harrastuksista ja matkoista ja semmosista suht yksinkertaisista asioista. Niistäkin on tietenkin hyvä puhua
jonkin verran, mutta on tärkeää mennä vähän mukavuusalueen ulkopuolelle myös välillä. Sitten kun tutustuu ihmisiin, jotka puhuu äidinkielenä sitä vierasta kieltä, mitä sä opettelet, niin on hyvä myös välillä tekstailla heidän kanssa. Kun kirjoittaa tekstiviestejä, niin siinä voi oppia aika paljon. Ja se on usein kuitenkin aika rentoa hommaa. Siinä voi käyttää yleensä sanakirjaa apuna. Mä uskon, että tekstiviestien kirjoittelu voi tukea puhetaitoa myös merkittävästi. On tärkeää muistaa, että kielitaito on taito ja taitoja pitää harjoitella myös oikeassa elämässä. Ei ole pakko puhua joka päivä, mutta on tietenkin hyvä puhua mahdollisimman usein. Ja niin kuin mä oon sanonut muillakin videoilla, niin on tärkeää olla pelkäämättä liikaa virheitä, koska virheistä oppii paljon. Jos ei tee virheitä, niin todennäköisesti ei etene kovin nopeasti. Siksi voi olla iloinen, kun tekee virheen, vaikka se voi kuulostaakin oudolta. Mitä mieltä sä olet tästä aiheesta? Miten sä harjoittelet kieliä aktiivisesti? Kiitos kun katsoit tämän videon kokonaan. Nähdään taas. Moi moi!